Siinä on kartta, mä voisin sen kyllä napata mukaan. Sä oot niinku venaamassa mua siinä. Me ollaan edelleen, me ollaan fine. Voit sä mennä pois? Kiitos. Map of Carden, will you take it? Yes, please. You got the map of Carden. No, sit mennään, sit mennään, sit mennään. Voi voi voi, mä en tiedä, että oi! Ohjaan tuntuu jotenkin vähän kummalliselta. Eteenpäin meno on aika vaikeeta. Tää lähtee vähän niinku sivuttaa juoksemaan. Ja sit me kränkätään tää. Crank it up! Kas noin! Ja lähdetään takaisinpäin. Otan savein tuohon kohti uudestaan. Ja nyt sillä hissillä alas ja sitten se vesiputous on. Okei, te tuutte. Jop, väistö. Like a boss. Sä oot siellä. Sä juoksit naamaan. Ei mitään muuta. Mene. Sinne näkymätön seinä. In your face. Force field of doom. Mä toivon, että mä oon vielä yellow fine. Tai orange caution, joko tai. Voi perse. Mä otan save. Kato, hyökkäs heti. Te ootte niinku molemmat siinä. Ei hätää. Alakertaa ja sit tota noin... Jännitetään. Mitä täällä tulevan pitää. Ja miten tää nyt menee tää homma? Mihin mun kannattaa ekana mennä? Siinä on typewriteri. Tohon me tarvitaan erilainen, eikö kränkki? There's a hexagonal hole, kyllä. Eli me ei sinne päästä vielä. Ja mikä on tosi kiva, niin meillä ei ole bäriä auttamassa meitä. Me nyt todennäköisesti tullaan saamaan pataan täällä. Ja siinä on se flamethrower, mistä mä puhuin. That's the shit. Eli se oli vaan Chrisin pelaus, joo. Ovi. Meillä ei tänne karttaa oo. Ei. Mä oon... Eikö ne vienyt samaan paikkaan? Ja oli se paikka, mikä tahansa, niin siellä on. Metsästäjiä. Eikö se näin mene? Eikö niitä aina? Come on. Mistä tää ampu? X ampu. Täällä ei oo ketään. Täällä on pimeä. Täällä ei oo ketään. First aid spray! Meillä... Mä en ota sitä mukaan nyt, koska mä nyt en oo varma mitä kaikkea. Tai sit mä otan sen mukaan ja mä käytän sen. It's a power generator, but it doesn't seem to work. Täältä me tullaan vaan... Tää kiertää ympäri eikä kierrä kiinni. Kyllä! Okei. Okay. Itse asiassa tänne meidän pitää mennä. Hello! Aina vaan hiljasta. Amazing! Mitä täällä tapahtuu? Enrico! Don't come any closer, Chris. Wait, what happened? Double crosser! Don't! Oh! Hell. Umbrella. What is going on? Who is it? Is someone there? Double crosser?
What did he mean by that? Enrico! He couldn't have moved because of this injury. He's holding something. It's a clip! Olis nyt antanut jotain muuta. Double crosser! Se luulee, että se on minä. Eihän Chris ole double crosser. Ja nyt jos on Hunterit tullut takaisin. Ui saatana, niin justiinsa. Mitä mä nyt teen? Ja niitä on kaksi. Totta kai niitä on kaksi. Miksei niitä ole kaksi? Lataa. Punainen danger. Tietää ainakin, että se F. First aid spray tulee käyttöön. Tai tulee käytettyä. 22.7. Persen vietä. Mä en tajunnut, että ne nyt tulee nyt. Ja nyt ilmeisesti tässäkin nyt sitten on. Ja mä en tallentanut. Mä tallennan nyt. Niin, tää on tää mesta. Vittu, täällähän näitä oli tosissaan. Perkele. Mä menetin pääni. Se on se juttu. Tässähän niitä oli kaksi, eikö ollutkin? Ah, shit. Mä en tästä tykkää. Mikä se olisi F3? Joo. Save. Get your ass over here. Mä voisin periaatteessa vaan mennä, mut ei. Okei. Okay. Jaa, se löi ohi. Ampu ohi. Sit se... Siis mitä helvettiä? Mihin nämä laukaukset menee? Voi perse. No ei voi mitään. Koitetaan uudemman kerran. Mut tuntuu, että siinä vaiheessa kyllä ne haluaa tehdä se hyppyhyökkäyksen, ne kanssa tekee sen. Mä juoksen vastaan sun. Can't see shit. Ah! Ai että. No niin, tuuppa sitten. Okei. Noin, sillä lailla. Voi. Joo, ja mä tiedän. Nyt mä jätän tän taistelun. Mä en oo ampunut suhun kertaakaan. Ei mun tarvitse sua tappaa. Mun ei tarvitse tulla tonne ikinä enää takaisin. Wow. Hello. Come on. Se meni hyvin. Se meni tosi hyvin. Hyvä minä. Punainen danger. Ei mitään hätää. Meillä ei oo arkkua, mut mä teen näin. Vai teenkö? Koska tossa on se first aid spray heti. Eikö ookin? On. Joten mä otan sen. Mä toivottais se hunterin aamaisi. Niinku näin. Kukaan ei huomaa sua, Chris. Mä joudun käyttää ton nyt saman tien, koska... Mä en välitä mun rankingista tai mistään muustakaan sellaista. Uusot siinä! Mitä helvettiä? Tää niinku tää, kun tää nää ovet pitää olla silleen, että sun pitää seistä siinä Mitä? Mistä sä tulit? Mitä helvettiä? Miks? Mitä? Mitä te ootte? Siis mä nyt oon tässä. Kaikki on täältä kuollut. Meninkö mä sitten niinku oikeeseen oveen? Kyllä mä niinku omasta mielestä menin. Minkä ihmeen takia nämä kaikki niinku respawn tänne yhtäkkiä takaisin uudestaan? Tää on niinku... Mä en tykkää tästä.
mut sit niin kun, mitä helvettiä? On se seuraava kysymys. Koska tota noin, ootapa nyt. Jos mä menen, mä nyt otan savein tohon, mä menen täällä käymässä. Tää on se alkupaikka, mistä mä tulin. Onko täälläkin nyt Hunter? Ja mä nyt oon niin kun tässä, aivan. Ja mä tarvin kränkin, että mä saan tän auki. Eikö? Aivan. Ja mistäs mä saan ton kränkin sit? Ja sä oot vaan niin kun, sulla ei mitään panoksia siinä vieressä tai mitään vastaavaa. Ei. Ja nyt tässä on se skene, että jos mä otan ton liekiheittimen, niin joku ovi avautuu ja joku sulkeutuu. Siis mitä vittu? You know me. I'll manage. Nyt mä otan ihan vaan testin. Siis respawnaako nää oikeesti tänne koko ajan vai mitä helvettiä? Mä otin tallennettu tuohon. Koska se on oksettaminta ikinä. Jos joku on oksettaminta ikinä. Kiitos. Huhhuh. Etten sanois. Kyllä mä nyt joudun käydä vissiin matsaan tota... Tänne mä en pääse. Ei, siinä ei oo käytävä. Mä joudun käydä... Mä nyt haluun tän tyhjäks tän paikan, että mä tiedän mitä täällä nyt mun niinku edessä on. Eli tässä nyt on tää yksi kaveri. Jos mä pääsen poraista selkään, niin mä voitan sen satanolla. Poras selkään, poras selkään! Tai juokse syliin. Joko tai. Come on. Siis rytmi on tärkein tossa. Kun sä pääset siihen rytmiin, niin ei voi mitään. Silloin kun ne nousee, sä saat heti tapettua sen. Ja nyt mä joudun ottaa first aid spray, koska mua pelottaa. Se on karu fakta. Ai että, mua kutittaa nenää. Saatanan. Kesä tulee. Use. Todellakin. Ja nyt loppuu panokset. Se on niinku, se on karu fakta kans. Jos joku on fakta, niin se on fakta. Ja tota noin, tuolta mä tulin. Mä otan savein. Ja mä menen tänne. Ja nyt me ollaan tässä. Okei, nyt me ollaan tässä. Ja nyt pitäisi olla niin kuin kartta. Katsotaan tässä kenelle. Niin kuin. Tuolta mä pääsen tonne. Ja tuolta mä pääsen tonne. Okei, sit, mut what? Mitä vie? Siis... Niin tää vie, okei. Tää vie takaisin sinne, eikö viekin? Ei. Siinä on crank. Se on se, mitä me tarvitaan. Yes, I will take the crank. Ja tää vie... Mistä tää vie tänne? Okei, oliko se crankki sinne äsken, kun mä tulin? Ei se ollut... What? Missasinko mä? Sitten vissiin missasin sitten vaan niin vaan nätistä. Okei, no siis tuo oli nimenomaan se, mitä mä halusin. Mä mietin, että miten täällä on, kun se on nyt loppuu niinku huoneet ja loppuu ovet. Ja silti on niinku jonnekin päästävä. Joten tuo selittää sen, eli meillä nyt on tuo kränkki. Joten lähdetään kränkkäämään sitä seinää. Ja tuo tosiaan tuo liekiheitin, se on se juttu, mikä kannattaa, mut ootappa. Jos mä otan sen, niin tuo ovi menee lukkoon, eikö menekin? Joo, it's locked. Okei, elikkä tää oli käytännössä... No niin, just. Eli mä tuhlasin nyt sitten kaikki haulikon panokset. No niin, joo. Kun mä Joo. Ja sit löydän tuo takaisin, niin... Ei equip vaan. Vaan... Noin, kyllä, kiitos. Joo, elikkä mä olin voinut tolla ottaa kaikki pois päiviltä ja sit mulla olisi ollut haulikkoa vielä vaikka kuinka paljon panoksia, mutta kun mä nytten... Kun mä oletin, että tuo on siihen... Kun näitä ilmeisesti on kaksi näitä flamethrowereita täällä. Niin sen täytyy olla.
No. Sellaista se on. Nyt ei ole sitten taaskaan panoksia. Sä oot se oikein cranky kookki. Crank it up! Pyöritellään koko maailman kaikkialla. Niin kuin kaikki pahikset. Todelliset badass. Kas. Noin. Save siihen ja... Todennäköisesti huntereita tulee lisää. Koska hunterit on jees. Tai sitten ei. You son of a gun. Ja tänne ei vissiin pääse. Oh shit! Viime hetkellä Chris pääsi pakosalle. Ja täällä nyt jotain. Hei, mä oon Hunter, mä käytän ovia. Magnum Rounds. Erittäin hyvä homma, mut haluanko mä ottaa sen nyt? Mä en halua ottaa sitä nyt mukaan, koska mulla ei ole tilaa sille. Okei, okay, get your ass over here! Joo, tai sit niinku ammut ilmaan. Saatana vietä. Onneksi mulla näitä on niin paljon, että mä voin räiskiä pitkin niinku taivaita. Se on se juttu. Mä en vielä ota tota, koska täällä avautuu tää ovi. Ja tota noin, niin... Tehdään tästä helppoa. Will you take flamethrower? Yes, I will. Ja nyt tuo ovi lukkeutuu, eli me ei sinne enää päästä. Otan tolle equip. Haha, I got myself a flamethrower. Ja sit mennään. To the boss battle. Ja mä en tästä tykkää. Come on! Eihän se tässä niinku riitä. Come on! Burn in hell! Tai sitten et. Onks tosissas? Poison! Niin justi, niitä ei tarvitse sinisiä kasveja mihinkään. Ootsä tosissas? Voit niinku... Come on! Kiitos! Kuolla koska tahansa. Poison. Orange caution poison. Paljon mulla itseasiassa tähän on 12 nää jäljellä. No niin, sillä lailla. Saanko nuo? Siitä loppu virta. Ai voi, kun meni kivasti. Täytyy nyt... Eli mä nyt tarvin sinisiä. Just mä pääsin sanomaan, että sä oot sinisiä tarvi ikinä tässä pelissä. Ja mä niinku muistin sen, että flamethrowerilla tuo on niin paljon helpompi tuo taistelu, mitä chillillä. Koska chill voi käyttää haulikkoa tai pasukaa, mutta itse asiassa niinku pasukan flame round sit tappaa ton kahdesta vai yhdestä. Ja tuo flamethrower itse asiassa oli aika paljon vaikeampi. Joten mä en tykännyt. Ei vielä kautta magnum roundseja sen takia, koska me tarvitaan tää puukko, että me saadaan nuo tota noin niin... Seitit täältä. Ja mä en hirveän tykkää tosta mun poison-statuksesta. Jei! Ja haulikko takaisin ja... Nyt me ollaan punainen poison. Me todennäköisesti tullaan kuolemaan niin kuin just. Mikä on ihan kiva. Täällä ei todennäköisesti oo. Ei. Mä nyt niin kuin juoksin ja toivon, että täällä olisi sininen herb. Jossain. Mä täytyy sanoa, että mä en oo ikinä ollut poison. Mä en tiedä, miten tää vaikuttaa. Mikä tuolla? Okei, me saadaan siihen. Niin, me jostain... Niin, okei. Ja täällä on.
Ai voi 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 voi. Niin ei vaikka nyt... Oh, save room. Kiitos, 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 kiitos. Ja sininen herbi. Kiitos, kiitos, kiitos. Nyt tota noin, nyt... puukko. Pois. Clip. Pois. Ja mä nyt niinku syön ton heti yksin. Niin mä tiedän sit mun todellisen... eli danger. eli vetään tähän sit tähän päälle. Voi että, kun tää menee nyt niin hyvin taas vaihteeksi. Täytyy sanoa, että Chrisin pelailu on huomattavasti siinä määrin mielenkiintoisempi, että tää on aika paljon haastavampi ja Inkrypton. Jei. Tää on paljon haastavampi. Ja tää itse asiassa on ihan mukava. Tarvinko noita kränkkejä vielä? Kyllä mä tarvin, mutta kumpaa kränkkiä mä tarvin. Ja nyt mä mietin se, että mä tarvin sen liekinheittimen nyt tohon, mutta se voidaan käydä hakemassa, se ei oo nyt. Ja nyt mä haen Magnum Roundsit ilman muuta. Joten mä toistaiseksi heitän molemmat kränkit tähän. Mä olisin voinut tsekata periaatteessa tämän toisen, mä tiedän, että kumpi niistä on Hex-kränkki ja kumpi ei. Inkrypton saa olla siinä. Mä otan tallennuksen tähän, koska nyt ollaan taas vähän paremmin. Elämässä menee. Niin, ja käärmeitä. Mistä teitä tuli niinku... Blark, I'm a snake. Fuck you, I'm a snake. Voi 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 voi. Tää niinku yrittää kaikkensa. Kaikkensa tää peli, et se vois niinku pysäyttää mut, mutta... Ei onnistu. Ei todellakaan onnistu. Will you take the Magnum Rounds? Kyllä mä otan Magnum Rounds. Ja tuolla taisi muistaakseni olla, olisiko ollut basuka jotain pateja silloin kun pelas chillillä. Eli sit taas sellaisia eroavaisuuksia. Mä uskon, mä joudun varmaan ruveta ehkä käyttää Magnumia tässä yhdessä vaiheessa. Mehän käytettiin sitä jo aikaisemminkin, mutta niin joudutaan varmasti vielä käyttämään ennen loppukoitosta. Koska Magnum on erittäin mehevä. Ei mitään muuta. Herregud. Aa, käärme! Laita siihen se, laita. Will you put down the flamethrower? Kyllä. Ja nyt tää ovi aukeaa, yes. Ja mennään sinne. Ja täällä nyt todennäköisesti tarvitaan kränkkiä. Eikö tarvita? Tuo oli hissi, joo. Se mä viimeksi katsoin, että se oli verta lattialla. Se oli hissi. Joo. Come on. Nyt mennään. Uusi kartta. Kartta. Juokset, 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 juokset. Herranjestas. Se on kiva, että mä saan tässä vaiheessa niin kuin tämän kartan, kun mä oon periaatteessa kaikki täällä käynyt jo läpi. Se on silleen, että hei, ole hyvä. Have a map. Emo disk. Kyllä. Kiitos siitä. Me tosiaan kränkkiä tarvitaan tähän. Ja se on hexagonal hole, eli hexkränkki. Eli juostaan nyt takas tonne arkulle. Mä otan tallennuksen kyllä tässä kohtaa, koska ollaan kutinat, mä kuitenkin feilaan tai jotenkin jo. Käärmeet puremaan taas poisons. There is poison in my blood. Poison, I tell ya. Sitten kun inventori täyteen vaan inkripponeita, ei mitään muuta, se on se juttu. Magnum roundit, mä itse asiassa teen näinpä, että mä otan ne tänne, niin mä saan kaikki taas samaan. Oho. Samaan syssyyn ja kränkeistä. Tämähän oli Hex-kränkki, tää alempi, eikö ollutkin? Eagle Metal, Green Herb. On tosi paljon hörbeä. Se on hyvä homma. Sähän oot Hex, eikö ookin? Sä näytät neljöltä ja mä uskon, oot se varmaan siinä. Kas noin, ja sit me vielä combine nämä keskenään, niin lyödään ne takas 18 plus 6. Oikein hyvä. Emo disk. Siihen menet sinä. Ja save ja sit me mennään.
What's up then snakes? Hop! Jaa. Niin, se pitää kääntyä. Se oli lähellä. Herra jestas, jos olisi tullut. Poisonous. Käärme koskaan ei ole mua purru, mutta mä uskon, että se kyllä aiheuttaa poisonous. Jos se pääsee puremaan. Se on se juttu. Ja just tämä. Kierretään sitä maapalloa. Ja täällähän ei, mä nyt joudun käydä tsekkaamaan sen, koska mulla on jotenkin sellainen hämärä muistikuva, että ihan kun tää olisi. Ei. Mulla on sellainen kutina, että ihan kun tää olisi niin avaisi sellaisen piilopaikan. Siis tähän avaa tänne, tänne toiselle puolelle. Mut se ei sinänsä ole piilopaikka, vaan se on niin nimenomaan se, minne pitää mennä. Ja samalla huomasin sen, että myös se, minkä takia se varmaan karttaa sulle tarjoaa tässä vaiheessa vasta, on se, että sä näet kartasta, että hei, tässä käytävällä on tollanen piilohuone. Muuten sä et varmaan ikinä sitä tajuaisi. Tai ite en ainakaan tajuaisi. Joten tää tosiaan pyöritellään tälle seinälle ja sit me päästään sinne. To the secret room! Katsoa, mitä sieltä löytyy. Olen varma, että ei ainakaan haulikkoon panoksia, koska se olisi yliarvostettua. Se tekisi elämästä liian helppoa. Vaan täällä on puslehuone. Tossa niin on laatta lattialla, mikä avaa ton. Ja sieltä pitää jotain saada. Täällä on patsas. Ja toivottavasti tuokin on heksa. Kränkki tuo. Työnnetään tuo, että olisiko siinä kohti ollut hyvä. Ehkä. On se heksa. Jei! Käytään uudestaan. Siis ajattelis niinku oikeesti jos elämässä, että jos joku objekti on seinässä kiinni, niin sä et saa sitä mitenkään työnnettyä irti siitä. Että sulla niinku pitäis olla kämpillä tollasia tollasia systeemejä, että sä saat. Ja nyt kun mä muutin tänne, mä pistin tän sohvan tätä seinää vastaan, niin jos mä nyt haluun sen irti, niin mulla pitää olla tällainen mekanismi täällä, mikä työntää sen pois. Tekisi elämästä niin paljon mielenkiintoisempaa. Tsekataan kirja, ja sieltä pitäis löytyä meille Wolf Medal. Eli meillä nyt on Eagle Medal sekä Wolf Medal. Se on se juttu. Ja jos mä olisin ollut tosi fiksu tyyppi, niin mä olisin ottanut sen Eagle Medalin nyt saman tien mukaan. Mutta mä en tunnetusti ole. Joten mä en sitä ottanut nyt saman tien mukaan. Mikä tarkoittaa sitä, että juostaan kerran vielä save siihen ja kerran vielä arkulla. Herranjestas. Varotaan käärmeet. Ja me otetaan... Me kränkkiä ei tarvita enää, joten se lyödään takas. Takas joo, sä menet sinne ja me otetaan täältä. Siinä. Eagle Medal mukaan. Ja mä otan vielä tallennuksen tähän, koska mä kuitenkin onnistun feilaan. Se oli niin lähellä viimeksi, ettei käärme olisi meitä syönyt. Joten tämän varmuuden vuoksi. Tallennus siihen, kun ei se kerta mitään maksa. Hyökkäs. Ja se tosiaan, niin joo, silloin päkitilleissä, kun tämä ei joutu pelaamaan, niin tuollaisia pikatallennuksia ei ollut. Että se oli aina kirjoituskoneella oli tosiaan se save. Piti hoitaa, niin se pikkasen pisti pelaamaan vähän eri tavalla. Ja se nimenomaan ehkä tuo sen tämän pelin kauhuelementin, eli nimenomaan sen, että sä tiedät, että sulla on vaara edessä ja sä oot tallentanut vasta, tai niin kuin sä oot tallentanut, tai tallennus on pitkän matkan takana. Eli sä joudut vähän niin kuin eteneen toisella tavalla. Mä otan Herbit mukaan, koska Herbit on nice. Mulla nyt tää tarjoaa ihan liian paljon näitä Herbeja. Ja mä tosiaan
en yksin ollut ajatukseni kanssa siinä. Mä laitoin, että Jillillä ei ollut näin paljon hörpejä. Saatana vielä. A picture of wolf is carved around hollow. Eli lyödään siihen tota noin wolf medal. Ja toisella puolella ompi sitten. A picture of an eagle is carved around hollow. Lyödään eagle siihen. Sesam Oukainen. Oukainen. Kas näin. Ja eiköhän varmasti sukelleta pelin viimeiselle alueelle. Down we go. To the laboratory!